Moikka! Ootko koskaan ajatellut LinkedInin mahdollisuuksia markkinoinnin ja myynnin tukena? No jos et, niin nyt on hyvä mahdollisuus. Mä oon Muurisen Jonna ja tuossa tammikuun lopulla pidän tunnin pituisen inspiroivan puheenvuoron juuri sinulle. Jos vähänkään olet mietiskellyt, sopisiko se LinkedIn juuri teidän yrityksenne markkinointiin tai myyntiin. Me käydään pääasiassa läpi nyt tästä yritysnäkökulmasta, eli kuinka yrityksen näkyvyyttä, tunnettuutta, brändiä voidaan kohentaa läsnäolon avulla LinkedIn-kanavassa. Käyn toki läpi kaikkea muutakin, eli rekrytointia, maksettua mainontaa, jota muuten voi kohdentaa vaikka tietyille yrityksille. Jos ylipäätään työskentelet tehtävissä, jossa sun pitäisi tehdä aktiivisesti markkinointi, myynti tai viestintätyötä, niin tämä sopii kyllä ihan sellaisillekin henkilöille oikein mainiosti. Tervetuloa mukaan!